Misantropia. Ihmisiin kohdistuva syvä epäluottamus, pettymys tai jopa inho herättää usein voimakkaita tunteita ja kysymyksiä. Onko kyseessä puhdas pessimismi, kyyninen realismi vai kenties piilossa oleva pettymys ihmiskunnan toimintaan? Tänään tapaamme henkilön, joka avoimesti määrittelee itsensä misantropiksi. Hänen näkökulmansa maailmaan on suora ja kaunistelematon, paikoittain ehkä jopa häiritsevä. Kuitenkin juuri siksi hänen ajatuksensa ovat arvokkaita. Ne pakottavat meidät kohtaamaan myös ne piirteet ihmisyydessä, jotka mieluummin sivuuttaisimme. Miten kuvailisit yleistä näkemystäsi ihmiskunnasta? Ihmiskunta on suorastaan perseestä. Mitä misantropia edustaa sulle? Misantropia on, se ei välttämättä ole ihmisvihaa, mutta se on epäluottamusta ihmisiin. Miten ihmisvihamielinen maailmankuva vaikuttaa arkeesi ja tunteisiisi? Sinänsä se ei perhe-elämään vaikuta, koska misantropit ja minä voidaan olla ja kiintyä ihmisiin, ihmisyksilöihin, mutta se vaikuttaa sillä tavalla, että jos mä näen tuntemattomia ihmisiä, niin se mä en tykkää niistä niin kuin, ja mä en oikeastaan luota niihin suorilta. Minkälaisia kokemuksia sulla sit on, mitkä sä ajattelet, että olisi muokannut sua misantropiksi? Mulla on hyvin negatiivisia kokemuksia ihmisistä ihmisistä ja ihmiskunnasta. Ihmiset on sellaisia, että ne toimii niin kuin jonkun tämmöisen jopa niin kuin koodin mukaan, mikä niin kuin, että ne kuvittelee, että mitä toinen ihminen ajattelee heistä, vaikka se ei olisi ollenkaan niin kuin todellisuus. Ja ihmiset toimii sillä tavalla, että ne pyrkii pistämään niin kuin, ja varsinkin heikkoja, niin ne pyrkii niin kuin painamaan alas ja pettämään niitä ja pitämään toista oikein tyhmänä. Mikä ei välttämättä. Ja sitten niille tulee välillä yllätyksenä se, että kun se heikko, niin se rupeaa taistelemaankin takaisin. Se tulee heille täytenä yllätyksenä. Ja he on jopa niin kuin semmoisia, niin kuin, oikein loukkaantuu syvästi. Että ihmiset, semmoiset, keitä hän on kiusannut, niin yhtäkkiä sanoikin takaisin, että ei. No, pystyisitkö sä kuvailemaan jonkun tämmöisen arkisen tilanteen tai jonkun tilanteen sun historiassa, jossa sä koet, että tällainen käyttäytyminen tulee esille? Kai. Viime aikoina mun esimies ei uskonut, että kuinka paljon mä teen yhteen projektiin, niin mä teen töitä. Mä jopa näytin sen HR:ään myöten. Että kuinka paljon mä tämmöistä teen ja oon tehnyt sitä hommaa. Ja he olivat niin ylpeitä, että he ei suoraan vaan uskonut tätä näin. Ja näitä on lukemattomia tämmöisiä näin, mitä mä voisin antaa esimerkiksi. Esimerkiksi semmoinen, että mulla on pahoinpidelty ja sen takia, että mikä on niin kuin muiden ihmisen, mitä ne kuvittelee, minkälainen mun maailman näkemys on. Mitäs, kun sä ajattelet näitä tilanteita, mitä sulla on käynyt, niin ajatteletko sä, että ne on nimenomaan pahantahtoisia ja että ne tahallaan sua loukkaa? Vai onko ehkä joskus käynyt niin, että se on ollut väärinkäsitys ja ne on vaan tavallaan tehnyt sitä samaa, mitä sä teet, että ne on vaan koittanut puolustaa itsensä? Vai miten sä näet sen tilanteen? Hyvin monta kertaa on käynyt niin, että mä oon näyttänyt hyvinkin, omasta mielestäni ainakin, tietysti mä en ole mikään ajatustologia, omasta näyttänyt, että
että tässä on niin kuin todisteet ja vankat todisteet, mitä mä oon tehnyt. Ja sitä, että mun näkemys on ja mitä mä oon tehnyt, niin on hyvän tahtosta. Mutta silti, ja varsinkin siihen tulee siihen ihmisten niin kuin, käyttäytymiseen tulee välillä se ylpeys. Ne ei voi vaan myöntää, että ne on väärässä. Mä oon monta kertaa joutunut myöntämään, että mä oon väärässä. Ja mä teen sen ihan mielelläni. Ehkä mä oon väärässä nyttenkin. Mutta mun näkemyksen mukaan on sillä tavalla, että jotkut ja suurin osa ihmisistä on semmosia, että ne on, sanotaan näin, hive-mindeja. Ja ne kuvittelee, että ne ei voi myöntää, että ne on väärässä jostain syystä. No, miten sä ajattelet sitten sitä, että kuinka hyvä sä oot lukemaan toisia ihmisiä, niiden hienovaraisia vihjeitä ja tarkoitusperiä, mitä ne ei välttämättä suoraan sano sulle? Todennäköisesti mä oon varmaan aika huono siinä, niin mä oon ja mua on paljon rankattu siitä, tai rankasta, mutta niinku tuntuu siltä, että että mä esitän asiani suoraan ja kiertelemättä, niin siitä se on ollut mulle pahaksi. Mä en halua muuttua yhtään mitenkään, miksikään. Tää pois siitä niin, että mä oon rehellinen. Mutta niin kun, ehkä se ei sitten sovi muille ihmisille se, että on rehellinen. No, miten sä koet, että tää sun misantrooppinen asenne on vaikuttanut sun ihmissuhteisiin? Mä en oikeastaan näe siinä, koska mä pystyn kuitenkin tykkäämään ja rakastamaan ihmisyksilöistä. Mun vaimoani on itse asiassa aika rakastava. No mites, koetko sitten, että se misantropia on sulle enemmän filosofia vai onko se enemmän tunneperäinen reaktio? Että onko se niinku sellainen periaatteellinen asia vai koetko sä, että se on niinku sitoutunut siihen sun tunnelataukseen jollain tavalla? Se on varmaan enemmänkin seurassa siitä, että misantropia, mitä mä oon hyvin vähän lukenut, niin on yleensä seurassa siitä, että miten ihmistä on kohdeltu. Se voi olla tunteisiin tai tunnelatautuva ja yleisesti ottaen onkin varmaan. Mä en ole tavannut muita misantrooppeja. Ja miten se, en osaa oikein sanoa sillä tavalla. Siis ainakaan se ei ole mikään semmoinen ideologinen. Se on ehkä enemmänkin reaktio. No mitä sä sitten ajattelet, että onko tämä sun kyyninen asenne tähän selviytymiskeino sulle? Mä en oikein ymmärrä tätä kyynistä asennetta. Mun mielestä niinku, se, että miten suhtautuu ihmisiin, niin on mun mielestä enemmän realismia. Ja keino selviytyä. No, ei se oikeastaan ole keino selviytyä sillä tavalla, että niinku, se on oikeastaan niinku, se on enemmänkin, että mitä sä odotat ihmisistä. Se on se, että sun odotukset on semmosia että ihmiset pettää sut kuitenkin. No mitä sitten tällainen evoluutiobiologinen näkökulma asiaan, että ajatellaan kuitenkin, että yleisesti, että ihmislajin menestyminen on perustunut yhteistyöhön ja luottamukseen toisten välillä. Ja niin kuin se, mikä erottaa tavallaan on ihmisen eläimistä sen henkisen kapasiteetin lisäksi, on myös kyky siihen yhteistyöhön. Että, tuntuuko se sun mielestä niin kuin ristiriitaiselta siihen kokemukseen siitä, että ihmiset usein on pahantahtoisia? Niin kuin mä sanoin, niin mä voin hyvinkin syvästi rakastaa toisia
toisia ihmisiä, mutta yksilöitä. Ne, mitkä niin kuin, no se on huono sanoa, että hyväksynyt, koska se kuulostaa niin elitistiseltä, mutta sanotaan näin, että mä voin rakastaa perhettäni ja kavereitani. Mutta mulla on enemmän mä oon enemmän varautunut tuntemattomiin. Ja niiden että minkälaiset niiden tarkoitusperät on. Miten sä ajattelet sitten tämmöisen luottamuksen merkityksestä yhteiskunnalle? Että jos ajatellaan, että kaikki ajattelisi samalla tavalla kuin sinä, niin miltä se näyttäisi? Ja niin kuin, ajatteletko sä tollaisen ajattelun niin kuin laajempia vaikutuksia, mitä sellaisella voisi olla? No enemmän tietysti voi sanella, että mitä muut ajattelee ja millä tavalla se menisi, jos kaikki ajattelisi samalla tavalla kuin minä. Totta kai, eikä kenenkään tarvitsekaan ajatella samalla tavalla kuin minä. Jos ihmiset olisi vähän enemmän varautuneempia, niin mun mielestä niin monta huonoa asiaa historiassa ei välttämättä olisi tapahtunut. Minkä sä ajattelet olevan kaikkein väärin ymmärretyn asia misantrooppisesta ajattelutavasta? Että onko jotain, mitä sä haluaisit niin kuin muiden ymmärtävän siitä, tai että mitä muut vois tajuta sun kokemuksista ja motiiveista? Misantrooppi, vaikka siinä on, siis se tulee sanoista misos anthropos, mikä on kreikkaa, mä en osaa kreikkaa sillä tavalla niin kuin, lausua, ja mä en osaa kreikkaa yleisesti ottaen. Mutta siis se on enemmän sitä, että sä et luota tuntemattomiin ihmisiin tai ihmisiin niin kuin suorilta. Se ei ole vihaa. Se voi joskus mennä se menee helpommin vihaksi. Mutta se ei lähtökohtaisesti ole ihmisvihaa, vaan se on ihmiseen epäluottamusta. Koska ihmiset on niin kuin kuuluisa sanonta sanoa, että susia toisille.